Jotkut vaativat tämmöstä videoa, missä mä Nessulle syötän kepukoita. Ja ei kai siinä sit muuta kuin kepukkaa sit syömään. Tää on nyt niitä Nessun lempikepukoita. Ja kauan nokka tuhisee yhden tämmösen kepukan syönnissä. Aina pitää välillä vaihtaa puolta. Sitten sen pitää antaa välillä vähän niinku pitää taukoa siitä. Se saa nielastua kaiken. Noin! Sinne meni! Tauko. Rauha. Siinä. Ei kyllä elukalla kauaa. Nokka tuhiset tuommoisen yhden kepukan kanssa. Nyt se on saanut niitä kaksi.